huikeeta työtä, aivan huikeeta työtä. Mä oon näihin soundimaailmoihin kyllä ihan jummanut kiinni, aika tosiaan kyllä, niin kuin sanoin aikaisemmin, vähän stoppaus, kun soittaa. Rykäsen vielä vähän, kokeilepa sitä niin kuin eri tonea siitä tallamikista. Siitä. Siinä on se alimmainen niistä, on silloin ihan omansa siellä, että se on aika... Siinä on 4-7 konkka siinä, että se on aika iso variaatio oikeastaan. Tää on sun menees. Tekes mille vaan hakaa tätä kitaraa. Huima.